Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Torstai on taas ehkä kenties lunta, mutta myös lentopalloakin täynnä. Tänään me studioon ollaan saatu Valepan kakkosvalmentaja Janne Kangaskokko sekä Valepan ykkössarjan päävalmentaja Janne Kangaskokko. Tervehdys. Tervehdys, tervehdys. Ja myös ollaan saatu vähän väriä studioon, eli Jacob Keimer on myös meillä täällä. Tervehdys. Terve. Näin. Hei, teillä oli kiva viikonloppu ja olitte pelaamassa Hurrikaania vastaan. So Jacob, can you tell us, how was the game with Hurrikaani? It was alright. It was good to get a win. I was injured, so I didn't play, but it was nice to get the win and good to get back on our feet after a tough week before that. Yes. Eli Jakehan meinasi siis, että hyvä, että saatiin sieltä voittoa, vaikka hän itse olikin hieman loukkaantuneena, oli sivussa siitä pelistä, mutta hyvä voitto. Ja mitä siitä nyt pelillisesti voi sanoa, niin Hurrikaani tuli kovalla syötöllä meitä vastaan, mutta hanskattiin hyvin se vastaanottopelaaminen ja hyökkäyksessä oltiin sen verran kyllä edellä heitä, että saatiin pisteet kotiin. Yes. How was the atmosphere in Loimaa's halli? It's always pretty good. They're always yelling at us a lot, especially like some of their older fans seem to just like yell, especially at our older players, older Finnish guys, but it always makes it a nice game because everyone's more passionate about winning because they don't like getting yelled at so much. Joo, Loimalla on juuri tämmöinen osittain fanaattinenkin kulttuuri ja sieltä tulee ihan hyvin tekstiä ja huuteluakin ajoittaa, että siellä on mukava pelata, kun on semmoinen kuitenkin meidän tuommoinen paikallisvastustaja. Hyvä siellä on pelata. And I heard that your old buddies are also playing in Loimaa. Yeah, the two Australians, Tom and Max, they're two of my best friends. I lived with them all through when I was 18 till we moved overseas. So it's nice this year that we have so close, like we have dinner together every week. But it was a war. I'm glad we came out on top on the weekend. It's always like Australians when they play each other, it's more personal. Like you want to beat your friend real bad. Joo, eli Jakein kaksi parasta kaveria pelaa siis Hurrikaaniselle, Max Tables ja Thomas Douglas Powell. He ovat olleet niin kuin teini-iästä asti hyviä ystäviä ja tietenkin edelleen. Ja heidän tämmöinen kulttuurinsa on, että he aina koittavat toisensa voittaa, kun pelaavat vastakkain. Että siinä on semmoinen lisäpanos sitten aina olemassa, kun he kohtaavat eri puolilla verkkoa. On. Se on aina mahtavaa päästä kavereille vähän näyttämään. Mutta sitten teidän viikonloppu ei jäänyt tuohon Hurrikaani-hommaan, vaan teillä oli myös sitten Suomen kappia tuolla Tampereella. Kyllä, että jo perinteeksi muodostunut Rantaperkiön isku oli taas puoliväli erässä vastassa ja pelattiin poikkeuksellisesti yhdestä ottelusta poikki tämä nyt. Se passasi. Me ehdotettiin sitä iskulle, että saataisiin kevennettyä tätä kuormaa, pelikuormaa nyt meidän joukkueelta ennen Mestarien liigan avausta. Ja se passasi oikein hyvin iskulle ja pelattiin siis yhdestä poikki. Näin, ja näppärästi se voitto heti kanssa sitten sieltä tuli. Kyllä joo, että se oli meiltä erittäin hyväkin peli, vaikka edellisenä päivänä oli Hurrikaanipeli, niin se oli keskittynyt sitä tekemistä meiltä. Ja tietenkin kun oli panosta niin paljon, että se välieräpaikka siellä voiton päässä on, niin se oli hyvä peli meiltä ja isku ajoittain pysty meitä haastamaan, mutta sitten mentiin loppuerästä aina kyllä omia menoja. Näin. Ja sitten seuraavaksi ollaankin siellä Final Fourissa ja nehän pelit oli sitten joulun jälkeen. Tammikuun ensimmäinen viikonloppu on ja Kupittaalla pelataan sitten. Pääsette Turkuseen? Kyllä, siellä, sinne menemme. On. Se on loistava, se on loistava. Hei, nyt näin turkulaisiin tunnelmiin, niin otetaan pieni kahvitauko. Jatketaan taas lentopallon värikästä torstaita. Meillähän studiossa tällä kertaa on Valepan Jacob Keimer. Terve.
Ja Janne Kangaskokko. Terve. Hei, hei. Huomennahan olisi tämmöinen niinku isovanhempien peli tuolla Veksvellä. Ja tämähän pelipäivä on nyt aikaistettu, että se on nytten sitten perjantaina ja 6:30 alkaa. Ja sinnehän sitten isovanhemmat pääsevät 5 eurolla sitten lastenlasten kanssa pelaamaan. Kyllä, ei kun siis katsomaan. Pelaamaan. Toki voi tulla koittamaan myös, mutta joo, tämä on meille näitä teemaotteluita, että on ollut lasten ottelua ja jne. Nyt on tämmöisen isovanhempien pelin vuoro sitten, kyllä. On, ja Valepassahan kuitenkin aika paljon myös näitä junnuja. Ollaan varmaan hiivitään melkein 400 kohti tällä hetkellä, jos hekin kaikki toisi isovanhempansa, niin... No kyllä, siinä alkaisi olla lehterit melko täynnä, että junnujen määrä on suuri ja sitä myötä varmasti myös isovanhempien. Kyllä, kyllä. Ja Leka Volley, mitäs tulee ekana mieleen Leka Volleysta? Nuori taisteleva porukka varustettuna hyvällä hakkurilla. Kuka se niiden hakkuri oli? Samuli Kaisla-Salo on taas vuoden kokeneempi ja vahvempi ja kehittyneempi, että on pelannut hyvän alkukauden ja ylivoimainen pistekuningas tällä hetkellä liigassa. Okay. So Jacob, who are you really, you know, expecting from Leka Volley to come that you can, you know, torjua, block? Who you want to block tomorrow? their opposite is really, really good. He scores a lot of points, so it's always you want to stop their best player. So their number 12, I think he's going to bring a big game, so... He'd be the guy that I want to stop the fastest, just so we can win, because he's usually the guy that puts up big numbers in their team. Yes, eli Jacobin odottaa todellakin Samulin saapumista tänne, että pääsee oikein kunnolla häntä sitten torjumaan. So you're ready? Yeah, we're ready, for sure. Yes, yes. And last time you had a really, you know, tough game against them with in their home hall, kotihalli. Yeah. So is there other players that you're really waiting for, except Samuli? This Helenius is good. He puts up big numbers as well and he can play for sure. They're just a solid team. They play together really well, especially in their own hall. They're always difficult to go out there and play against because they play really well together and they usually don't make a lot of mistakes and make a lot of defensive points, and it's always tough to play against a team when you can't just put the ball down first go. You have to keep playing with them and playing with them. So they're usually a tough team to play against because they always fight for every point. So it'll be interesting, but I think we're ready tomorrow to get over the top and put them down at home. Yes. You both. Eli siis molemmat oli samaa mieltä, että sieltä tulee nuori ja nälkäinen joukkue. Tässä on hyvä välillä testata myös, kun tulee ulkomaalainen tänne studioon, eikä ymmärrä täysin vielä suomea, että puhuuko niin kuin valmentaja ja pelaajat samasta asioista, mutta joo, kyllä puhuttiin samasta joukkueesta. But now, Jacob, I also heard that you have learned Finnish a lot, so I think we could have a little discussion in Finnish. Yeah. Kerrotko meille, että kuinka kivaa on asua Sastamalassa? Jättihyvää. Kyllä, jättihyvää on. Olet siis ollut paljon Erkin kanssa, kun sana jätte tuli sinne. Joo. Ja mites, onko sulla yhtään kylmä tullut täällä? Kyllä. Vähän sitten vaan takkia päälle, että toi pysyy lämpimänä. Kuka se on hei muuten Valepan nälkäisin pelaaja? Mikko Esko ja Ypi Sivola. Tämä oli melkein, onko ne myös ihan niin kuin fyysisesti nälkäisiä, hyvällä ruokahalulla? Joo. Mitä sä ei tykkää tuosta noin Veksve-areenassa, missä kaikki pelit pelataan? Toimivaa. No, sitä se on uusi ja toimiva kyllä. Mitäs sun mielestäni, pitääkö Valepan fanit tarpeeksi ääntä? Voisivat pitää enemmän. No kyllä, ainahan ääntä mahtuisi. Jotenkin toi Veksvehalli syö sitä ääntä, että siellä pitää jotenkin huutaa kahta kovempaa kuin mitä ennen vanhaa Sylväällä.
Mites toi, onks fanit tarpeeksi värikkäitä? Kyllä, kyllä. Mm, no aika punapunaisia, kyllä. Kuka se on teidän pahin vastuus toi mestaruusliigassa? Laakapa. Niin, niillä on kaikki ne tontut ja joulupukitkin siellä apuna, että niillä on omat taijat siellä mukana, että on varmaa. Mutta hei, kuka se on liigan paras hakkuri? Urpo Sivila. Niin, yeah. Että tyhmiäkö kyselet? Joo. Mitäs odotat mestarien liigalta? Haasteita, mutta myös mukava. No on varmasti mukavaa ja pääsette taas vähän kiertämään Eurooppaa. Joo. Mikäs muuten on sun suosikki ruoka Suomessa? Porkkana, laatikko ja poro gatto. Oi, kyllä porkkanalaatikko ja porokeitto maistuisi niin kuin tässä kohtaa päivää meille kaikille. Vai mitäs muuten, Janne, mitkä sun lempiruot on? Voi että, tää oli paha. Mä pidän kyllä niin laidasta laittaa, että en mä hirveästi huonoja ole vielä keksinyt, mutta helpompi sanoa, että mistä ei niin kuin pidä, mutta kyllä mä aika pitkälti on tommonen, monet kanaruuat on aika hyviä, että se on semmoinen lemppariliha ainakin, jos siitä lähettäisiin. Lempiliha, kanaa ja täälläkin sitten poroa. Tässä sitten, Jacob, tiedätkö milloin on Suomen itsenäisyyspäivä? Ensi keskiviikkona. Aivan oikein, 6. joulukuuta, ja se on ensi viikon keskiviikkona. Miten aiot, hei, juhlia Suomen itsenäisyyspäivää? Juhliin voittoa. No niinpä tietenkin, kun 5. päivähän teillä on hieno peli Elenia Areenalla, niin sitä voittoa kannattaa juhlia. Yeah. Kyllä, hyvä. Otetaan pieni kahvin mittainen tauko nyt näihin voittotunnelmiin. Jatketaan vielä hetki meidän ihanaa lentopallotorstaita. Studiosta eivät vieläkään ole karanneet Janne Kangaskokko. Terve. Eikä Jacob Kaimerkaan. Morjes. Yes. Hei, ensi viikon tiistaina Elenia Areenalla pärähtää. Ootko, Janne, ehtinyt tutustumaan vastustajaan? 4 peliä on tällä hetkellä katsonut ja skautannut vähän heitä, että sille ihan aikataulussa ollaan sen kanssa, että jonkun verran on tietoa jo. No miltä se PAOK Thessaloniki näyttää? He pelaa vahva hyökkäysjoukkue, sille fyysinen joukkue myös, että aika lujaa tulee hyökkäykset ja hyvä passari tietenkin, belgialainen maajoukkuepassari Valkiers siellä, niin aika hyvin heittelee paikasta kuin paikasta, että kova porukka. On. Mites sitten toi Valepan joukkueelle aiotte niinku tutustuttaa nämä kaikki pelaajat, että käyttääkö te kanssa heidän kanssa videopalaveria vai mitäs taktikointia? Joo, meillä on 6 vai 7 ottelua heiltä on nyt, niin me valmennuksella katsotaan läpi ja koitetaan sieltä hakea oikeat asiat, mitä sitten tuonne pelaajistolle kerrotaan, joka sitten heitä saattaisi auttaa. Että videopalaveri käydään ihan perinteisesti niin kuin jokaista joukkuetta vastaan ja siellä katsotaan ne jutut, mihin täytyy huomiota kiinnittää. Kyllä, kyllä. So how much are you, Jacob, waiting for the next Tuesday's game? Pretty much since we qualified, it's just been waiting for the first game. Like, it's super exciting that we've never done it before, so I think everyone's just been hanging out for this first game. Everyone's super excited. Yeah, and Elenia Areenites, you already know the place to play. You played there last year. Where? We did the Finnish Cup finals there. Yeah, it's a nice hall. Yeah. Yeah, so I think it'll be a good atmosphere there. If we can get lots of people to come out and watch the game, it should be a really nice night. Yes. Mm. Oh. Ei muuta kuin
iloa, valoa ja energiaa ja siis kaikkea hyvää ja jännää ja voi apua. Kyllä tässä jokasta vähän jännittää jo toi ensi viikon tiistai. Kyllä, ne ihan hyvin alkaa kielmemään. Päästään tuosta perjantai liigamatsista vielä kunnialla ohitte, niin sitten voi ruveta tosissaan odottamaan. Näin. Hei, kiitos tästä hetkestä, Jacob Kaimer. Kiitos, kiitos. Ja kiitos, Janne Kangas. Kiitos, kiitos. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen.